Joo. Hyvä! Liikettä vaan mukana menemään. Lisää! Hyvä, just Hyvä! noin. Liikettä vaan. Hyvä! Just noin! Hyvä! Anna mennä! Anna sitä hyvää! Hyvä. Just noin! Hyvä ole. Kädet ylhäällä vaan. Väis. Vaan vastalyöntejä. Vastalyöntejä. Vastalyöntiä vaan! Lyö takaisin! Hyvä. Noniin. Eteen osuu. Anna mennä vaan! Just noin, hyvä, lisää vaan! Lisää vaan! Älä anna tilaa, painasta vaan! Hyvä ole. Hyvä oli! Soppa mitä siellä lisää. Hyvä kombinaatio vaan mukana. Hyvä. Noin. Just noin, hyvä! Olemme lähes. Hyvin menee mukana. Mikä siis toi sukunimi? Mogadam. Mogadam. Hyvä Mogadam, anna sille! No mitä chanceja? Just noin, hyvä. Hyvä Mogadam, just noin, vitun hyvä. Hyvin menee. Kunnolla vaan. Joo. Ne paikka. Vastalyöntejä just noin. Just noin. Hyvä. Sivupaaja päälle, sivupaaja päälle. Eikö sulla ole matsi mennyt? Hyvä. Hyvä Mogadam. Vastalyönti vaan. Lyö vastaan, lyö vastaan! Vastaa vaan. Lyö vastaan! Lyö! Lyö vastaan! Lyö sitä! Lyö vastaan! Suojaus ylhäällä, lyönti Väistele päälle itkuu koko ajan, Mogadam. Just noin, hyvä! Just noin, hyvä! Hyvä koukku oli. Kädet ylhäällä, väliin. Jatkoa vaan! Kädet ylhäällä. Jatkoa vaan!
Mokana pää liikkuu, pää liikkuu! Vastuukäteen vaan. Just noin. Hyvä, just noin! Hyvä. Hyvä. Lisää vaan. Lyö vastaan vaan, hyvä. Väistöjen lyöntiin. Pää liikkuu vaan! Liikettä Mogadam, liikettä! Sivuille kas, sivuille kas! Vastuukäteen vaan. Just noin, hyvä. Hyvä. Sivuille vaan! Lisää vaan. Vastuukäteen vaan. Mokana väistö! Väistele Mogadam! Just noin, hyvä. Just noin! Suoja sylää vaan. Jaksaa. Viimeinen erä. Hyvä. Hyvä! Vielä. Just noin, hyvä! Käytä etukättä! Vastuukäteen vaan. Vastaan! Väistö ja vastaan! Väistö ja go! Just noin. Hyvä! Hyvä! Yes. Hyvin menee! Ja, sinne vaan. Vastuukäteen vaan. Hyvä Mogadam! Käytä etukättä! Menee hyvin, just Hyvä! noin! Mokana! Väistöi! Väistöi! Ota sivuaskel ja vetä moukari perään siihen. Just noin, hyvä! Lyö vastaan. Hyvä! Hyvä oli. Hyvä Mogadam! Kyllä toi vei. Ei ihan huolella. Jos vikas eräs Mogadam pystyi pysäyttämään jämpille jokaisen hyökkäyksen. Ehkä yksi pelillä. Kätsette vasemmalla voimalla. Ertikokki kieva. Oikein toimii moitteen. Ikinä ei tiedä. Missä? Nyt meni kyllä. Nyt meni kyllä. Vähän. Ihan ota. Mitä ihmettä? Ota vähän otoa kyllä. Toi toinen. Punainen vai? Sininen.